Eikä istun. Tässä on siis jollain kanssa tarvitaan. Kysäisikö sille, jos sä lähetet kennelliittoon? Tämä varmaan ainakin unohtui sieltä. Se on jotenkin. Oi, tuplakäsky tohonkin. Pysähtyy liian nopeasti, se ei antanut yhtään aikaa. Pitäis vähän rytmittää. Normaalisti. Tässä on kuulostunut kehittää.
Yllättävän hyvä. Anto ehkä vähän sitä muistamista. Voi olla. Käsiväs. Tää ei mitään mulla. Thank you.